Toi sattu. Oliko se traktori tuolla päin? Tämäkin. Mennään katsoa sitä traktoria vähän. Eiköhän. Millä nimellä vaan kutsun? Millä nimellä vaan kutsun sua? Nepsu. Mennään katsoa sitä traktoria. On se tuolla päin. Ja mennään johonkin piiloon sitten. Että mennään johonkin piiloon sitten. Joo. Joo. Kun mä tapasin sitä ääntä, niin ehkä niillä voi olla haulikkokin. Ehkä. Niin sanotusti ehkä. Ei sitä voi ikinä tietää. Suomalaiset voi olla joskus vähän tämmösiä sekapäitä. Mennään tänne. Näettekö te tuon punaisen tuolla? Niin se on se traktori. Siinä on toi mies vieläkin. Joo. Ei se tee mitään. Ei niin. Kui vittu. Ja se oli kun me täällä melkein koko ajan kiloillaan. Joo. Kuten kun me sen melkein koko ajan. Kusi ja niin. Mulla on ainakin kohta kuset housussa. No sama. Mä en ainakaan uskalla mennä tonne lähelle. En mä tiedä. Ei vittu. Toi mies, joka on tuolla traktorin, niin katsotaan. Lähetäänkö sua meille? Tää on paljon parempi piilo. Lähetään meille. Joo, mennään vaan. Mennään äkkiä. Joo. Kun me oltiin äsken vähän täällä metsässä eksyneitä. Niin. Ai vittu. Ja sit kun me niin. Kun me kuvataan meidän kotonakin luultavasti. Niin. Ellei sit kotona tuu vähän eri videoita. Kuten vaikka Minecraft-videoita, Park-videoita. Niin. Muita mä en kerro, koska se pitää jäädä yllätykseksi. Niin, Car Parking multiplayeri. Niin. Niin se on se PAVM4 kuva ja se nainen. Se oli ihan ok. Niin. Sivu. Ja laittakaa mut kavereissa. Ja mun nimi on kaikki isolla Jussi. Eli koko nimi iso. Niin. Ja mun koko nimi on isolla Veetin. Veetin koko sana iso. Niin. Se on meidän nimetä. Se on multiplayer. Mä voin antaa 2 autoa ilmesteissä. Niin. Paitsi niitä on premium autoa. Eli Jan4 ja Jan5. Tai siihen, että jos haluaa opettaa maa tekemään ne, niin mä voin antaa siitä yhden mun autoista. Vittu mun puhelin on märkä puoliksi. Eikä se tuu meidän takaa muuten. Tulee mieleen Pontomaan murhapaikka oikeesti. Vaikka täällä ei sitä saarta olekaan. Se on vähän keskemmällä Suomea. Niin, ja me ollaan ihan täällä reunassa. Niin. Mut jos ootte käynyt tämmöisessä paikassa, niin
jumalauta teillä on ollut kuset housut. Niin. Häh? Niin, kumpi kertaa? Tämä tehdään. Me ollaan vielä käyty täällä yöllä. Joo. Odotkaa kun klipiisi oli. Nee. Meillä oli ihan kuset ja panskat housussa. Nee. Ei vittu. Nyt tuntuu siltä helvetästä traktorin oli sun selästyy vittu. Ei niin. Sitä ei edes näy. Mutta musta vaan tuntuu siltä. Kattoo, puu saatana kaatunut. Ehkä liian pieni kuusi noilla vittu juomia. Hei, kato, futispalloi. Joo, hei kattokaa myös sählypalloi. Oho. Vähän nousi. Vähän nousee. Mulla on yksi käsi niin vähän vaikea. Kun toisessa pitää puhelinta, koska muuten se tippuu. Ei, nyt on vähän aikaisemmin. Vittu joulussa hyppää jorpakoidu. Tää on ollut vesi aikaisemmin. Jos olette Luvialla, niin laittakaa kommentteja. Niin mä oon sun Luvialla. Joo, niin. Ja tää on sitä Luvian vitun mehtää. Niin, täällä on tullut Sastavalosta asti meille eilen yökylää. Niin, minä. Niin. Joten mennään YouTube-kanavin, kuka tää on. Ja me ollaan niitä samoja ihmisiä, jotka on kuvannut silloin kesällä niitä penkiä. Kun oli niitä pari 12 ihmistä. Niin, ja jos olette vuonna Vitsa liveissä, niin siitäkin vähän muistatte. Ja me hajotettiin vähän aika sitten jäätä tossa purossa, Niin. kun lähdettiin ton päin. Niin, ja alueella kaikki niin iso hampurilaiset, että se oikein molkkaa. Ei ollut mikä kerran. Me kutsutaan niitä purilaiseksi. Niin, jäi eilisestä. Niin. Kun me oltiin eilen, ekana meidän pihalla pimeässä oli metsä. Polttiin sinne ja oli nämä. Ja sitten niillä on vähän pesät ja sitten Alluun vähän tapahtuu. Joo. Jalkapallo, vuorikkaappi. Ei, mun pallo. Mun vuorikkaappi.